Hyvää päivää! Olemme Hovisuon urheilupuistossa Oulussa. Urheilupuistossa on muun muassa 2 jalkapallokenttää ja pururata. Tänään tutustumme tarkemmin Hovisuon skeittiparkkiin. Hovisuon skeittiparkki valmistui keväällä 2007, tosin alkuperäisestä aikataulusta 4 vuotta myöhässä. Betoniparkkia käyttävät niin skeittaajat, rullaluistelijat kuin BMX-pyöräilijät. Tänä kesänä uusi villitys varsinkin pienten lasten parissa on potkulautailu, eli skuuttaus. Betoniparkki on noin jalkapallokentän kokoinen ja se tarjoaa harrastusmahdollisuuksia monipuolisesti niin vasta alkaneille kuin vanhoille konkareille. Parkin suunnittelussa on ollut mukana lajeja itsekin harrastavia henkilöitä. Harrastajien määrä kasvaa huimasti vuosittain. Hovisuon betoniparkki on avoinna kaikille ja harrastaminen tapahtuu omalla vastuulla. Se on tosi hyvä, se on monipuolinen ja sieltä löytyy vaikka monen näköistä metsästä. Kuinka paljon aikaa vietät kesäisin tähän? Joka päivä monta Mikä tekee skeittauksesta kiva? Ja miksi harrastat? Ja minkä takia olet aloittanut? Se on mukava. No se on mukavaa. Siinä ei valmentaja huutamassa mitä tehdään ja siinä voi lojua tuolla ja että jos ei jaksa skeitä, niin ei oo pakko skeitä. Aivan. Ja mukava ilmapiiri on tässä lajissa. Saanko heittää väliin? Niin, että silleen niinku, että just silleen tamman tahtiin voi opetella ja silleen miten haluaa ja tuo ei oo mitään semmoista, että on reenejä, voi mennä skeittaa milloin huvittaa ja siinä on semmoiset omat ajat, ei oo minkäänlaisia sääntöjä. Sen takia se on mukavaa. Ja hyvä ajan vietetään, tässä tulee tosi hyviä kavereita. Ja Onhan tää kiva tämmönen, että täällä on tämmönen parkki. On ollut kiva, että on ollut täällä tämmönen parkki nyt. Mä oon harrastanut 3 vuotta, nyt kesällä tulee täyteen ja koko sen ajan on ollut tämä parkki tässä pystyssä. Ja täällä löytyy paljon tekemistä, paljon uusia juttuja voi tehdä ja uusia temppuja on helppo opetella. Paremmista voi ottaa mallia, jos semmosia sattuu joskus käymään. Että on eri tyylisiä juttuja, mistä itse tykkää. Ja tämä BMX-pyöräily valittiin nyt varmaan sen takia, tämä ei ole ollut niin vaikea harrastus aloittaa. Kaikki varmaan osaa pyöräillä jo entuudestaan, niin se ei ole niin vaikea totutella siihen. Pyörähallinta sitten. Esimerkiksi skeittauksessa se voi olla aika hankalaa. Ja pyörällä pääsee kovaa ja korkealle sitten, jos verrataan skeittaukseen ja näihin muihin lajeihin.
pystyy polkemaan lisää vauhtia ja se lentämisen tunne siellä ilmassa on aika kiva. Että tulee sitä vauhtia sen verran ja sitä ilmalentoa. No, onnettomuuksia täällä sattuu aina välillä. Nykyään melko vähän. Tää on itse tänä kesänä yhdesti tullut törmättyä, mutta ei mitenkään pahemmin. Pitää osata katsoa ympärilleen ja miettiä vähän noita muitakin ketä täällä on. Mutta nuo pikkulapset nyt vähän on yleensä aina tiellä. Eihän ne katso paljon mitään. Varsinkin nyt tämän kesän villityksenä tuo potkulautailu, niin ehkä sitten tuu mitään niiden pikkupoikien kanssa, jotka noilla rullailee ja hyppii kaikkia tielle, eikä kato mihinkään. Ja niin näitten, kyllä tässä haavereita, niin kuin tässä BMX:ssäkin sattuu, temput menee pieleen välillä, niin